Tällä kertaa meillä on haastattelussa Henri Xenome Wacker Five Core-joukkueesta. Valitettavasti tuli just tappio tuossa lohkon viimeisessä matsissa. Jatkoajalla taisi olla kolmas jatkoaika peräti. Kyllä. Sehän meni vähän pitkälle ja eihän meillä ollut tässä turnauksessa muuta tavoitetta kuin tulla todistamaan ihmisille, että me pärjäämme tällä tasolla. Kun kaikki aliarvioivat hyvin paljon ja muita aloittelevia joukkueitakin, se on erittäin harmillista. Te veditte aika pitkään kaavan mukaan niin kuin aikaisemminkin tässä turnauksessa, että myös Desperadosta vastaan. Joo, ensimmäisessä ottelussa, niin sekin taisi mennä vähän pidemmän kaavan mukaan. Oliko se viidennellä jatkoajalla peräti vai? En muista ihan tarkalleen, mutta kuitenkin. Mut teillä on tämmöinen maraton-sarja ollut tänään sitten. Joo, se on ollut vähän, että fiilikset on vaihdellut ja nyt vähän oppi totuttelemaan tällaisia lanitapahtumia enemmän kuin pelaa tuolla ammattilaistason turnauksessa. Ja ihan mukava kokemus. Hyvät fiilikset jäi. Hyvin järjestetty kaikkea. Niin tämä on käsittääkseni teidän ensimmäinen laniturnaus, ainakin tälle ammattilaislaniturnaus. Te saatoitte olla Winter Assemblyllä BYOK, eli amatööripuolella, mutta tällä kertaa niin kuin ammattilaisturnauksena ensimmäinen tällä kokoonpanolla. Kyllä. Siellä pyrittiin vähän taistelemaan, mutta nyt kun on tullut niin sanottuun line-upiin vaihdoksia, niin homma on lähtenyt luistamaan yllättävän hyvin ja nopeasti. Niin saa nähdä, mitä puolen vuoden päästä tapahtuu. Ei ikinä tiedä. Yritetään parhaamme ja katsotaan, mihin edetään. Niin mikä teillä on niin oikeastaan joukkueen tavoitteet tällä lähiajalla? Nyt tuli kirvelevä tappio, mutta peliesitykset oli kuitenkin varsin niin lupaavia. Niin mitä on niin lähiaikojen tavoitteet ja mistä teitä näkee? No, me pelataan ESL-playoffeja tälleen. Yritetään siellä ensimmäiselle sijalle tietenkin. Siellä on palkintoja jaossa. Ja yritetään nyt vaan ennen vektoraamoja niin pistää hommat kuntoon. Ja perusasioita jotain. Ja kyllä, tulosta yritetään saada. Ja ihan semmoisia perusharjoituksia, ei mitään kummempaa. Luuletko, että se aikaisempi päivän maratonmatsi vaikutti tuohon just äsken päättyneeseen peliin? Ihan vaan sillä, koska ei ole niin paljon kokemusta ehkä ja ehkä väsymyspaino tai... No, porukka voi olla ehkä vähän väsynyt joo, mutta kyllä loppujen lopuksi oltiin aika suht hyvässä iskussa. Että alkupeli vaikutti vähän huonolta ja mutta sitten alkoi porukka vähän yksilöllisesti suoriutumaan hyvin, ei ole mitään. Joo, se oli aika hyvä comebackin alku ja siis comeback ihan jo melkein realisoitukin, mutta ei tällä kertaa. Nyt Landrekit jatkuu huomenna muiden tai pudotuspelien osalta. Onko sä itse miettinyt, että kuka voisi ehkä viedä tämän kyseisen Landrek-turnauksen? No tuota. Mä veikkaisin... Nyt kun te ette ole enää mukana. Veikkaisin... kaksi joukkoa, että ketä nimeisin, niin eihän siellä muuta ole kuin Arctic ja Findictus. Findictuksessa kaveri pelaa, niin toivotan heille parasta onnea jatkoon. Tämä selvä. Onko vielä loppuun jotain shoutoutteja, terveisiä? No, haluan erittäin paljon kiittää sponsoriamme V-Storea ja Gamers Apparelia, jotka lähettävät hienot loistavat pelipaidat. Ja Tyristori tarjoaa serverit ja Teamspeakit. Kaikki mahdollisti tämän matkan meille. Kiitokset kaikille ja järjestäjille. Ei kummempia. Asia selvä. Kiitos haastattelusta. No niin, kiitoksia.